Ja syyskauden viimeinen peli Hurrikaanin osalta on saatu pakettiin täällä Loimaan liikuntahallissa Hurrikaanille 3-0 Lakkapäätä vastaan. Jerry, me lähdettiin otteluun ottelun tappio putkessa. Painoko se tuossa ennen peliä takaraivossa? No ei se mun mielestä kauheasti painanut. Kyllä me tähän niinku pystyttiin lataamaan ihan normaalisti ja muutenkin hävittiin. No se Tigerin peli hävittiin, sitä mä en oikein laske. Se oli tosi hyvä matsi. Ja tuollakin pohjoisen reissu pelattiin hyvin, mutta sitten selkäranka katkesana varmaan kahden jälkeen. Kyllä me tähän ihan pystyttiin normaalisti latautumaan. Me lähdettiin hiukan erilaisella kuusikolla. Meillä oli Normi YP, Tantti Poikela, Aivar Petsursevis vaihdossa alkuun. Petruhan tuli lopussa sitten kentälle rankomaan vastusta oikein isän kädellä. Vaikuttiko toi sun omaan liberopeliin, että oli pikkasen erilaiset laiturit kuin mitä normaalisti niin tuossa pelin alussa? No ei vaikuttanut. Heken kanssa on tututtu aika paljon nostaa kahdestaan muutenkin. Ja kyllä me viikkoakin reinattiin malliin. Kolme pistettä. Onko näillä kolmella pisteellä kivampi lähteä joulupukkia vastaanottamaan? Arva. No, voi sanoa, että tämä voitto tuli vaikeimman kautta. Toisessa erässä oltiin jo kymmenisen pistettä perässä ja voitettiin jatkopalloilla. Tuntuuko se siinä vaiheessa, että tuo kolmas erä tulee, että vastustajalta on jo selkä ja niska poikki? No en mä tiedä, Kiitos. Ja siitä osalta se kääntyi, että saatiin me siihen kolmanteen eräänkin hyvä alku, mutta en mä tiedä, oliko sillä toisella erällä niin kauhean suurta merkitystä. Viimeinen kysymys, Jerry. Top 1 toive joululahjaksi. Niitä ei tule Ville Kakotuntia, mutta muuten hyvä. Kiitos Jesse ja jouluja.